Hyvät ystävät, tervetuloa mukaan sarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Pidän tätä sarjaa äärimmäisen tärkeänä, koska on aivan selvä asia, että nuoret jättävät seurakunnat sen takia, että seurakunnat eivät usko Jumalan Raamatussa antamaan ilmoitukseen. Tilanne on tavallaan niin kuin sama kuin paratiisissa, kun Eeva ei uskonut Jumalan neuvoja ja Jumalan ohjeita ja Jumalan käskyjä, niin tavallaan se sama toistuu, että siitä seuraa luopumus, että tämä maailma tietysti hylkää Jumalan ja Jumalan sanan ja naureskelee sille, mutta se, että seurakunnat menevät mukaan tähän peliin ja opettavat ateistien maailman käsitystä, että on Jumala, joka luo ihmisen pikkuhiljaa puhastelemalla ja askartelemalla tuhansien miljoonien vuosien aikana, niin ei semmoinen vakuuta nuoria. Nuoret etsivät vilpittömästi totuutta ja haluavat tietää totuuden, että jos seurakunta ei usko Jumalan sanaan, niin semmoinen seurakunta on tuhoon tuomittu ja nuoret jättävät sen. Mutta tänä päivänä tilanne on muuttunut, eli tämä ateistien julistama maailman käsitys on antiikkia, se on aikansa elänyt, moderni tiede, tieteellinen menetelmä, laboratoriossa toistettava tiede vahvistaa sen, että Raamatun ilmoittama historiallinen kehysraami sopii erittäin hyvin moderniin kokeelliseen tieteeseen. Sen sijaan moderni tieteellinen menetelmä, sen avulla voidaan kumota tämä ateistien darwinistinen evoluutioteoria. Tämä on hyvin jännittävä aika. Tässäkin sarjassa on 50 jaksoa ja joka jaksossa on 4 kysymystä, joiden avulla voidaan kumota Darwinin teoriaa. Eli me ollaan tänä päivänä siinä onnellisessa asemassa, että meillä on 200 vakuuttavaa argumenttia, perustetta kumota tämä syy, minkä takia nuoret hylkäävät seurakunnat. Ja nyt on aika ruveta ajattelemaan itse. Nuorethan on hyvin älykkäitä ja haluaa todella vilpittömästi tietää totuuden, niin nuorten kannattaa kyseenalaistaa tämä ateistinen opetus. Pitää olla sellainen tutka päällä, että missä tulee sitä humpuukia, diagnosoida se ja hylätä se. Ja pitää olla myös vasta-argumentit, perustelut sille, että miksi se hylätään. Ja tämän takia tämä sarja on tehty. Oliko erittäin monimutkaisella hemoglobiinilla tavoitteena kuljettaa happea vai havaittiinko kyky sattumalta? Hemoglobiinihan on semmoinen, jota urheilijat seuraa ja käydään niin kuin vuoristossa hankkimassa korkeampaa hemoglobiinia urheilusuoritusta varten. Niin hemoglobiini kuljettaa veressä happea ja sillä on muitakin tehtäviä, mutta mä en mene niihin. Näistä muista tehtävistä sä voit katsoa TV7 Arkista Herra käyttää lääkäriä -sarjasta, kun mä puhun esimerkiksi miten keuhkot toimii, niin sä huomaat, että hemoglobiinilla on paljon tehtäviä. Ja täsmähemoglobiini on räätälöity aina jokaiseen tilanteeseen sopivaksi, että on olemassa elämän alussa alkiohemoglobiinia, sitten on fetaali- eli sikiöhemoglobiinia, ja sitten on aikuisen hemoglobiinia, ja se on aina räätälöity kutakin elämänvaihetta varten, että silloin se saadaan tarpeeksi happea aina sinne kohteeseen. Ja se on hyvin monimutkainen molekyyli, se hemoglobiini. Se tulee useasta proteiineista, joista tehdään sellainen pallomainen möykky, ja sinne keskelle pannaan semmoinen rengasmaisista hiilivedyistä tehty rengas, jonka keskelle vangitaan tämmöinen Fe2+, eli rauta 2+, josta on poistettu 2 elektronia. Ja ainoastaan juuri tämä täsmällinen raudan muoto käy, koska jos siitä olisi poistettu 3 elektronia, niin se ei toimisi. Että kun sinne tulee se happi, niin se sitoutuu tähän Fe2+-molekyyliin ja samalla se muuttaa sen Fe3+-molekyyliksi. Ja se menee tavallaan niin kuin lyttyyn niin, että se sulautuu sinne ja kiertää siellä. Tämä hemoglobiinihan on siinä mielessä hauskaa, että se on noissa punasoluissa. Ja punasolut on ikään kuin sellaisia puolityhjiä säkkejä. Että ne on puolityhjiä säkkejä sen takia, että ne ahtautuu läpi kapillaarihiussuonista ja kiertää se veri siellä. Ja sillä
silmän räpäyksellä, kun ne on niillä kapillaareissa, niin vaihtuu nämä kaasut ja sama tapahtuu sitten keuhkoissa. Tämä on hyvin jännittävä asia ja sä voit niin kuin kysyä, että kun happea tarvitaan tässä ja nyt heti muutamassa minuutissa, niin miten voitiin niin kuin odottaa vuosimiljoonia, että saataisiin näin monimutkainen järjestelmä syntymään, niin tämmöiset seikat, yksityiskohdat osoittaa. Sä voit näistä yksityiskohtien monimutkaisuudesta diagnosoida sen, että ne on ihan varmasti suunniteltu ja luotu. Sattumalla ei ole mitään sanaa tässä, että jos tulee sattumanvaraisia mutaatioita, niin sitten tulee tauteja, joissa on viallinen hemoglobiini, ja niitähän lääkärit hoitaa, niitä on paljon. Et sä näet, että se alussa luotu hemoglobiini oli täydellinen, mutta nyt kun me ollaan langenneessa maailmassa, näitä hemoglobiinitauteja on paljon ja niitä täytyy hoitaa. Ja sä näet, että se mutaatiomekanismi, jonka pitäisi tuottaa jotain hyvää, niin se tuottaa vaan sairauksia. Onko perimän kieleen suunniteltu tiedon ylimäärä tarkoitettu kopiointivirheitä kestämään? No sitten perimään on suunniteltu tämmöinen elämänkieli. Siellä on itse asiassa monta kieltä. Siirrytään kielestä toiseen ja siinä on semmoinen niin kuin tavallaan kääntöjärjestelmä, että mennään DNA-kielestä RNA-kielen kautta proteiinikielelle ja niin poispäin. Niin kun sä tarkastelet sitä elämänkieltä, niin sä huomaat, että tässä taas mennään yksityiskohtiin. Sä huomaat, että tämä elämänkieli on ikään kuin suunniteltu toimimaan noin 6000 vuoden ajan. Me puhuimme siitä, että kun kopioidaan seuraavalle sukupolvelle, se on niin kuin konekirjoittaja kirjoittaisi, että tulisi lyöntivirheitä. Seuraavassa sukupolvessa on aina näitä lyöntivirheitä ja tällä hetkellä ihmiskuntaa rasittaa tuommoinen yli 2 miljoonaa lyöntivirhettä. Eli se tarkoittaa sitä, että niistä ei pääse eroon ja ihminen joutuu kohta sukupuuttoon ehkä 6. sukupolvessa. Mutta elämän kieli on mitä ilmeisemmin suunniteltu toimimaan noin 6000 vuoden ajan. Et se kestää mutaatioita. Siinä on aina se kieli, siinä on 4 kirjainta, A, T, G ja C, ja niistä muodostetaan 3-kirjaimisia sanoja. Ja se sanan viimeinen kirjain voi aina jonkin verran muuttua, mutta se koodi kestää sen. Ja se on ohjelmoitu se kieli silleen, siinä on tämmöinen redundanssi, eli tiedon ylimäärä, että se kestää näitä lyöntivirheitä, kopiointivirheitä noin 6000 vuotta. Sitten sä näet, että jos ei siinä olisi semmoista, tai jos biologia käyttää sitä samaa kieltä, mitä tietokone, että 0 ja 1, niin se ei toimisi, koska se ei kestäisi yhtään virheitä, mutta biologian kieli kestää näitä virheitä. Siinä on siis tätä redundanssia, että siinä on suunniteltu tämmöinen virheensietokyky, jolla se toimii. Se on käyttökelpoinen noin 6000 vuotta tässä langenneessa maailmassa. Maailmahan on langennut ja sitten rupesi kaikki menemään päin seiniin. Mutta siitäkin sä näet, että se on alussa ollut täydellinen. Se oli täydellinen, silloin voitiin elää 900 vuotta. Nyt se rupeaa jo yskimään ja se kieli on niin kuin aika viallinen. Ja se tiedosto sisältää siis ihmisellä yli 2 miljoonaa virhettä. Ja tämä osoittaa sen, että syöpä lisääntyy koko ajan, taudit lisääntyvät. Se johtuu näistä virheistä. Et se mutaatio ei ollutkaan tämä evoluution moottori, vaan se on tuhon tie ja vie sukupuuttoon. Miksi ja miten eliöt muuttuvat? No kun eliöt sitten muuntelee, sitä kutsutaan sopeutumismuunteluksi, kun jostakin alkukissasta tulee muun muassa gepardeja, niin, jotka on sopeutunut juoksemaan kovaa, niin se sopeutuminen maksaa. Et kun gepardi juoksee kovaa, niin se maksaa se sopeutumismuuntelu siihen kovaan juoksemiseen. Että tästä sopeutumismuuntelusta niin on tehty semmoinen evoluution todiste, mutta itse asiassa se on rappion todiste. Ja se on todiste siitä, että sinne alun perin luotuun kissaeläimeen oli mahdollisuus, sinne oli ohjelmoitu valmiiksi mahdollisuus juosta kovaa. Gepardi käyttää sitä hyväkseen, mutta gepardi kuolee kohta sukupuuttoon, koska aina kun se sopeutuu näin, niin se menettää niitä kirjaimia, että siinä koodissa olevat G- ja C-kirjaimet muuttuu A- ja T-kirjaimiksi ja niitä ei korjata ja sen takia gepardi on kohta sukupuuttoon menossa, että joutuu sukupuuttoon. Tämä on jännittävää, että tämäkin evoluution todiste on muuttunut luomisen todisteeksi ja todistaa, että me elämme langenneessa rappeutuvassa maailmassa.
Samoin me voidaan niin kun esimerkiksi susieläimestä, tässä kuvassa on susi ja mäyräkoira, niin susieläimestä tai voisi sanoa niin susiparista, joka oli Nooan arkissa ja sieltä juoksi ulos, niin siitä sitten lajiutui luonnossa ketut, kojotit, sakaalit ja tämmöiset. Ja sitten ihminen on jalostanut 500 koirarotua, niin kun niitä jalostetaan, niin silloin menetetään sitä informaatiota, että mäyräkoirassa on menetetty kaikki pitkän jalan geenit ja siitä on tullut tuommoinen lyhytjalkainen, tosin aika mainio se. Sehän on luolakoira, se menee ketun luolaan ja purasee ketun kahtiin, että se on varsinainen peto, mutta mäyräkoirasta sä et pääse enää takaisin sinne suteen, koska se tiedosto, epigeneettinen tiedosto, joka antaa pitkät jalat, niin se on menetetty tässä jalostamisprosessissa. Eli tämäkin osoittaa sen, että Jumala on niin kuin ohjelmoinut mäyräkoiran sinne susieläimiin tai koiraeläimiin ja se voidaan sieltä jalostaa, mutta ei ole paluuta. Et jos sulla on mäyräkoirafarmi, niin sä et saa sieltä sutta enää takaisin, koska se informaatio on menetetty. Tuleeko jääkarhuista taas ruskeita? Et tällä tavalla niin luonnossa tapahtuu, että jääkarhulla on valkoinen turkki, niin kuin tiedät, mutta nyt kun jäätiköt sulaa ja jääkarhun elinolot muuttuvat, se joutuu elämään vähän eri tavalla, kun ei ole enää jäälauttoja ja jäätiköitä, niin huom, jääkarhun turkki on muuttumassa takaisin ruskeaksi. Et se on jännä juttu, että näin se menee, että siellä on siellä epigeneettinen tiedosto, joka tuolla tavalla niin aina katsoo ympärille, että minkälainen maisema, sitten otetaan sieltä epigeneettisestä tiedostosta se softa, joka pannaan siihen tietokoneeseen ja sen softan mukaan sitten sopeudutaan siihen ympäristöön. Mutta samalla kun sopeudutaan, niin menetetään sitä informaatiota. Ja mä alleviivaan sitä, että ihminenhän ei muuntele, että ihmisistä sä et voi niinku jalostaa samalla tavalla kuin koiria ihan erinäköisiä ihmisiä, että semmoisia ihmisiä, joilla olisi pitkät roikkuvat korvat tai lyhyet jalat tai pitkä turkki tai lyhyt turkki tai karvaton ihminen ja ynnä muuta, niin sä et ihmistä voi jalostaa, sen takia ihminen on Jumalan kuva. Ihminen on sillä lukittu se ihmisen perimä, että sä et pääse jalostamaan sitä. Että me emme siis ole eläimiä, se on selvä. Ja jos meille tulee kylmä, niin me pannaan turkki päälle, että se on niin kuin ihmisen rooli. Että nämä perusasiat on hyvä ymmärtää, että kaikki evoluution niin sanotut esimerkit, että luonnossa lajiutuu sitä tai tätä, niin ne tarkoittaa informaation menettämistä ja ne mahdollisuudet sopeutua nopeasti, niin ne on ohjelmoitu jo luomisessa sinne perimän, ei DNAhan, vaan DNAn yläpuolella olevaan epigeneettiseen tiedostoon. Ja tämä on aiheuttanut valtavan vallankumouksen biologiassa. Mutta jatketaan seuraavassa jaksossa eteenpäin näitä jännittäviä uusia löytöjä, jotka vahvistavat, että Raamattu on hyvinkin järkevä kirja. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.